myös Beethoven, Nero vailla vertaansa. Melodiat on sinfoniaa ja soivat kuin ois tekijä Chopin. Joka laululla on rappi ja ongelmilla ratkaisu. Verdi meitä auttaa ja bändimme on rumpaali. Kun yhdessä näin ollaan, niin toisiamme autetaan. Mozart meitä johtaa ja bändimme on Mozart Band. Siis tulen mukaan laulamaan, tulen mukaan seikkailemaan, tulen mukaan nauramaan, sillä Mozart-bändi vauhdissa on. Nyt Mozart-bändi vauhdissa on. Musiikilla voi olla ihmeellinen vaikutus ihmisiin, jos joskus on masentunut ja kuuntelee musiikkia. Se saa sinut lähes hyppimään ilosta. Toisaalta, jos tunnet itsesi araksi ja ujoksi ja kuuntelet tätä. Tunnetkin itsesi rohkeaksi. Toisin sanoen, rohkean ihmisen pitäisi kuunnella tällaista musiikkia. Kun ihminen on peloissaan tai huolissaan, jopa kauhuissaan, hänen tulisi kuunnella aivan erilaista musiikkia. Jos ihminen taas on surullinen. Vaikka eräät sanovat, ettei ole hyvä olla surullinen, mutta se on naurettavaa. Yhtä hyvin voisi sanoa, että onnelliset ihmiset ovat tyhmiä. Surullisuus on osa ihmisluontoa, kuten kaikki muukin. Ei sen parempaa eikä sen pahempaa. Ja juuri suru inspiroi Chopinin säveltämään tämän surullisen kappaleen. Suokaa anteeksi, kuorin sipuleita iltamuhennokseen, joten en voi hillitä kyyneleitäni. Voi sentään. No, tämä ei ole oikea aika alkaa puhua surusta, sillä tämän päivän tarina alkaa erään fantastisen videon katselemisella. Haluan näyttää teille erään saaren, jonka huipulla on miltei 4000 metriä korkea tulivuori. Saari on täynnä rehevää trooppista kasvillisuutta ja sitä ympäröi ihastuttava ranta ja suuremmoiset kalliot, joiden ainutlaatuisuus on henkeä salpaava. Siellä on kauniita hiekkarantoja, missä voi sydämensä kyllyydestä nauttia merestä ja auringosta. Pystyykö kukaan teistä kertoa, mikä tämän paratiisin nimi on? Teneriffa! Se on Kanarian saarilla. Hyvin arvattu, Beethoven, olet fiksu. Emmekö voisi katsoa videoita merirosvoista? Haluaisitko lähteä Teneriffalle vaikka tekemään videota? Saisimme ilmaisen matkan Teneriffalle tekemällä videon. Takuulla haluamme, professori. Muutama vuosi sitten kuuluisat laulajat Mel ja Kolik olivat oppilaitani. Melankoliikkos. Kuuluisa laulajakaksikko Mel ja Kolik. Kyllä, he tulivat tapaamaan minua, koska he halusivat tehdä Teneriffalla videon lasten bändin kanssa. Ja minä kerron teistä, Mozart-bändistä. Haluatko Mel ja Kolik meidän soittavan heidän kanssaan? Uskomatonta. Itse asiassa he ovat tässä nyt. Aivan, me haluamme teidät soittamaan kanssamme Teneriffalle. Haluamme tehdä myös videon kanssanne. Mahtavaa! Äänestä päätellen kaikki eivät tule innoissaan ideasta. Soitatko siellä Chopinin säveltämää surullista? Chopin ei ikinä halunnut antaa nimiä sävellyksilleen. Tuo kuulostaa todella surulliselta vai mitä? Totuus on, että tuo Chopin on viime aikoina ollut onnettomasti rakastunut. Se on kovaa. Se koskee ja aiheuttaa paljon tuskaa. Se kaikki alkoi, kun hän keväällä suinpäin rakastui eräsen uskomattoman kaunisen blondin. Mutta tyttö torjui hänet. Me kaikki tiedämme, miten se sattuu. Se särki Chopin paran sydämen. Ja kun sydän särkyy, sitä ei hevillä korjata. On monia tapoja yrittää parantaa särkynyt sydän. Lähtemällä kanssamme Teneriffalle. Mukavaa! Matka Teneriffalle ja tilaisuus tehdä videota kuuluisan Melin kanssa. Ja Kolikin, sopiko poika? No mitä tuumit?
Hä? Joo, hienoa. Keitä he ovat? Sallikaa minun esitellä loput tiimistä. Tämä on herra Spleen, porukan manageri. Hauska tavata. Hyvänen aika sentään, toivottavasti kaikki sujuu hyvin. Ja neiti Mirami Lindo, PR-naisemme. Pojat, tää on Nasta, oikein Nasta. Sanokaa minua Biliksi. Mikä hän sanoi nimensä olevan? Sanokaa minua Biliksi! Outo nimi. No, hän on elokuvaohjaaja. Tämä on pieni museoni, missä säilytän soittimeni ja musiikkivälineeni. Eräät esineet täällä ovat äärimmäisen harvinaisia. Kappas vaan. Vai, miten hirveän Nasta. Ihan super. Hyvin mielenkiintoista. Katsokaa tätä harppua. Wow, mikä suuremoinen soitin. Sinulla on tarkka silmä. Tämä on eräs kokoelmani arvokkaimpia esineitä ja Harpo Marx opetteli soittamaan tällä harpulla. Tästä tulikin mieleeni, että pääteemana kautta koko videon voisimme käyttää harppua. Ajattelitko samoin kuin minä? Näin silmieni edessä kaiken eksotiikan ja Teneriffan vehreyden ympäröivänä. Vaikuttaa ihan täydelliseltä, Vau. Tarkoitan, että siinä olisi tyyliä. Ihan super Nasta. Totta, koko videon voisi kytkeä harpun ympärille. Haluatteko viedä harppuni Teneriffalle? Ikävä kyllä, se on mahdotonta. Älä viitsi, professori. On nyt kiltti ja suostu, proffa. Muistan, miten tapasit sanoa, että joku on mahdotonta, mutta me teimme sen kuitenkin. Niinkö se oli? Juuri niin, professori. Teidän kannaltanne asia katsoen en kai voi nyt kieltäytyä. Näin on. Hyper Nasta ja huimaa. Vai hyvänen aika. Kumpa kaikki menisi nyt hyvin. Käytämme harppua sillä ehdolla, että professori tulee kanssamme Teneriffalle. Hyvä on, minä tulen, mikäli maksatte matkan. Selvä on, professori, kaupat tuli. Chopin, piristy nyt! Älä on noin synkkä! Me ollaan menossa Teneriffalle! Katsokaa! Tuolla on Santa Cruz! Teneriffan pääkaupunki! Ja näiden on pakko olla kuunvuoret. Okei, valmiina. Voi hyvänen aika, kumpa kaikki menisi nyt hyvin. 1, 2, 3, toiminta! 3 jälkeen ja sitten 3. Tää saari on saari hiekassa. Tää saari on aurinkoinen Hyvä on ja poikki! Sanoiko hän poikki? Mitä me teemme väärin? No niin, siirrytään seuraavaan. Vai miten hyper super Nasta? Bill ottaa lyhyitä otoksia. Ovatko ne noin lyhyitä? Chopin, pakko piristyä! Miten hän voi piristyä, kun lävytät häntä selkään? Lakkaisit kiusaamasta häntä. Vau, en ole eläissäni ennen nähnyt tällaista kasvitieteellistä puutarhaa. Luonto on tosi ihmeellinen täällä päin. Heljaisuus, kuvaus alkaa, kamera käyntiin. 1 ja 2 ja... Kaikki säästäkää kuva. Wow, hän todella pitää lyhyistä otoksista. Kamera käyntiin. 3 ja 1, 2, 3. Nuori oot ja rakastunut, sä tähtiä taivaalla katselet. Miksi lakkasitte soittamasta? En sanonut poikki, kuka siis käski teidän lopettaa? Mikä hätänä, Beethoven? Miksi lopetitte? Otoksesta alkoi tulla pitkä, joten tuumin, että... Minä olen pomo ja sanon milloin lopetatte ja milloin on poikki. Tuliko selväksi? Tämä on teide. Katsokaa tarkkaan Espanjan korkeinta vuorta. Se on 3700 metriä korkea. Wow! Tulivuori! Hei, se ei ole aktiivinen. Piis siitä! Se on silti tulivuori! Hyvin vaikuttavaa. Huippunasta! Poramme tavarat, viemme ne vähän ylemmäs vuorelle ja sitten leiriydymme. Saisikos vähän apua? Ei huvita Mozart. Elet pahastu, niin jää mieluummin tänne ja pidän tätä kaikkea silmällä, Jooko. Sopiiko? Hetkinen nyt vaan! Jätä hänet rauhaan. Pidä erityisen hyvää huolta harpustani, Chopin. Jätän sen sinun käsisi. Chopin parka. On varmaan tosi masentavaa, jos on noin masentunut koko ajan. Meidän pitäisi tehdä jotain ja yritä piristää häntä. No, voisimme yrittää esitellä Chopinin jollekin tytölle.
Just joo, että sydän särkyisi uudelleen. Ei onnistu. Parasta antaa hänen olla itsekseen, antaa hänet ojata surumielisesti maisemaa. Ruoka pidistää aina sinua, Beethoven. Mitä jos tekisin sinulle täkäläisen aterian paahdetusta maissista herkullisella valkosipulikastikkeella? Voinko kysyä, tietääkö kumpikaan teistä, miten teltta pystytetään? Minulla ei ole aavistustakaan. Ei minullakaan. Minne loppuporukka meni? Hei! Apua! Auttakaa meitä! Hei Chopin, herää poika. Älämme juuri filmata hyvin tärkeää kohtausta, johon tarvitsemme harpun. Sen kun otatte, se on tuolla. Vai tuolla, mitä oikein puhut? Hä? Professori, harppu on kadonnut. Mitä me nyt teemme? Mitä minun harppuni? Missä minun harppuni on, Chopin? Se oli tässä. Ehkä se on kuorma-autossa. Oi, se ei ole täällä. Ei kai se voi noin vain haihtua savuna ilmaan. Joku on varmaan kävellyt tiellä, näki harpun ja päätti varastaa sen. Ei ikinä, mahdotonta. Olen pahoillani, Chopin. En haluaisi syyllistää sinua, mutta niin siinä varmaan kävi. Muutama varas tuli tänne, he näkivät sinun nukkuvan sikeästi, ihastuivat harppuun ja päättivät varastaa sen. Mahdotonta. Eikä hän huomannut mitään. Chopin parka! Tällä kertaa hän munasi hommat kerta kaikkiaan. Jukramputi. Meidän on kaiketi pakko löytää harppu ja sillä siisti. Hajaannutaan ja etsitään kaikkialta. Hyvänen aika sentään. Tiesin, että jokin menisi pieleen. Hei! Ehkä se on täällä! Tai täällä. Tai ehkä täällä. Kuunnelkaa, ehkä olisi järkevämpää hajaantua ja etsiä eri paikoista, mitä tuumitte. Mikä hätänä? Kotoin harpusta. Se on kadonnut. Mikä sotku, mikä onnettomuus? Mitä sanoitkaan? Että mikä sotku ja mikä onnettomuus? Emme voi tehdä mitään. Ehkä meidän pitäisi ilmoittaa poliisille tästä. Hän on oikeassa, jonkun pitäisi mennä poliisin puheelle. Jättäkää se minulle. Toivottavasti poliisi ei ole kovin ankara Chopinille. En ymmärrä, miten näin pääsi tapahtumaan, eikä Chopinin pitänyt vahtia harppua. Se ei oikeastaan ole kenenkään syytä. Chopinin piti vahtia harppua, mutta pahaksi onneksi hän nukahti ja joku tieltä tuli ja varasti sen. Sano jo, kukaan ei voinut tulla tieltä. Olisin kyllä kuullut sen. Miksi? Poliisi tulee nyt. Pojat, olkaa vaiti, me hoidamme kyllä tämän. Häh? Sinä, poliisi, haluaa esittää sinulle muutaman kysymyksen. Buenos dias, ystäväni. Kuka on vastuussa tästä sotkusta? Tämä poika tässä. Hyvänen aika sentään. Tiesin, että jokin menisi pieleen. En tiedä, mitä me teemme, Verdi. Ellei me löydä harppua, emme voi lähteä Teneriffalta. Sillä ilman harppua emme saa videota valmiiksi, eikö niin? Meidän pitää yrittää löytää tuo harppu, Mozart. Ei hyödytä, poliisi ei aina meidän sekaantua juttuun. Sen sijaan meidän pitäisi keksiäkin keino piristää Chopinia ja tämä harppujuttu masentaa häntä kovasti. Verdi taitaa olla oikeassa. No niin, ryhdytään operaatioon piristää Chopin. Chopin, piristy nyt! Minulla on vastaus kaikkiin ongelmisi tällä lautasella. Ihanko totta? En saanut käsiini maissia enkä herkullista valkosipulikastiketta, joten laitoin sinulle erästä isäni erikoisuuksista spagettilla traviataa. Hä? Eikä hätään, yritätkö sanoa, että et pidä siitä tai vastaavaa? Sanoinhan, että oli huono ajatus kokata hänelle mitään, Verdi. On tunnettu tosiasia, että masennus vie ruokahalun. Kekkasin jotain aivan hypersuperjasta! Liittyykö se jotenkin neiti Miramelindoon? Nyt hiljaa. Hei, katsokaa tuota! Neiti Miramelindo pukeutuneena tavalliseksi ihmiseksi. Ehkäpä kertoisitte minulle, ketä te vakoilette täällä. No ketä sinä itse vakoilet? Hei, mitä kaikki vakoilutouhu on? En ollut vakoilemassa, vaan lähdössä. Wow! Beethoven, mitä oikein luulet tekeväsi? Syön tämän, kun ei kenellekään muulle kelvannut. Inhoan tuhlata hyvää ruokaa. Näittekö Miramelindon neidin tytön vaatteissa? Hän sai meidät ja Pilin kiinni vakoilemisesta. Viis Miramelindosta! Miten tämä mukaan liittyy harppuvarkauteen? Kaiketi ei lainkaan. Meidän lienee parasta palata alkuperäiseen suunnitelmaamme ja yrittää piristää Chopinia. Miten me sen teemme? Älkää sitä surko. Jättäkää se minulle. Luonnon kauneus ja luontoäidin ihmeet.
pian näette toisen puolen suuremmoiset näköalat. Nyt riittää, Beethoven. Kieltäydy menemästä yhtään kauemmas. Matka on vain 200 metriä. Turha vaivautua. En tajua, miten jaksat kiipeillä, Beethoven, kun olet niin paksukin. Hää? Minä en oo paksu. Olen hyvin muodostunut. Hei, mikä tuo laulu on? Se tulee tuolta talosta. Tuuli puhaltaa sen meidän suuntaamme. Minkälainen laulu se on? Se on tyypillinen Kanariansaarten laulu, kaunis vai mitä? Olen kuullut sellaisen ennenkin. Samoin minä. Kuulin kerran herra Splin viheltävän samaa laulua. Hei, Chopin! Haluaisin esitellä sinut parille ystävälleni. He ovat lomalla ja heillä on surffilaudat mukanaan. Lähdetkö surffaamaan? En osaa surfata, Mozart, ja lisäksi nenäni edestä varastettiin harppu. Moi veljet. Chopin on hyvä ystäväni. Hän on iloinen velikulta, kun hänet oppii tuntemaan. Pelataanko rantapalloa? Loistoidea! Chopin on mestari rantapallopelaaja. Olen väsynyt enkä jaksanut innostua siitä. Menkää vaan. Kas niin, mitä minä sanoin? Sanoinhan, että hän on hyvä. Mozart, yritä keskittyä. Tule tilallelle, Beethoven. Palan kohta. Auta meitä. Miten voisimme piristää sinua? Et saisi murehtia sitä, Mozart. Joskus minä olen surullinen, mutta se on yhtä luonnollista kuin olla iloinen. Joskus jopa tuntuu hyvältä olla surullinen. Jos olisit surullinen vai joskus, ymmärtäisin sen, mutta olet sitä aina. On yhtä hyvä olla surullinen kuin iloinenkin, siksi tällaista musiikkia sävelletäänkin. Minä olen ihan kunnossa, painon nyt toisten luo. Ehkä liityn seuraan myöhemmin. Hei, odottakaa, sain sen! Sain sen! Oletkin toisella tuulella. Luulin sinulla olevan epätoivoissasi, kuten pari minuuttia sitten. Totta, olin vähän masentunut, mutta itse asiassa ajattelin. Suru auttaa minua ajattelemaan. Kokeile itse, se todella auttaa. Kuten sanoin, aloin ajatella ja sain upean idean. Nyt minulla taitaa olla vastaus varastetun harpun mysteeriin. Jos luulet, että sinulla on vastaus, mikä se on? Hei, katsokaa tuonne! Se on Sanokaa minua Billiksi! Hän näyttää olevan varjostustehtävissä. Päätellen aurinkolasesta ja hatusta. Katsotaan mihin hän menee! Hei, kuunteletteko te mitä sanottavaa minulla on vai ette? Odottakaa! Katsokaa, hän menee Mirame Lindon luokse. Mitä hän mahtaa tehdä tytölle? Anteeksi, että puhun kanssasi työajan ulkopuolelle, mutta Mikä häntä vaivaa? Sehän on ihan selvää. haluaisin vain kertoa sinulle, että olen kuolettavasti rakastunut sinuun. Ai, supernastaa! Sano minua vain Billiksi, jos haluat. Tiesin jo, ettei Sanokaa minua Billiksi ollut syyllinen. Miten niin? Ryöstön jälkeen näin Mirame Lindon ja Sanokaa minua Billiksi ryntäävän alas vuorelta. He halusivat nähdä, mitä oli tapahtunut. Heillä ei olisi ollut aikaa rahata harppua vuoren huipulle ja piilottaa sitä sinne. Jukran puti, pitää paikkansa. Kuka sitten on syyllinen? Kuten sanoin, on mahdotonta, että joku olisi tullut autolla ja nähnyt minun nukkuvan ja sitten varastavaa harppu, sillä auton moottorin ääni olisi herättänyt minut. Hei, minä näin juuri jotain, tulkaa! Hiljaa, Verdi, odota hetki. Chopin, jatka vain. Se oli harkittu teko. Harppua ei varastettu sattumalta. Se oli liian tarkkaan hoidettu. En silti tajua, miten harppu vietiin pois, ellei roistolla ollut autoa. Yksi henkilö ei jaksa kantaa harppua. Olet oikeassa, Mozart. Harppu on liian painava. Sen kantamiseen tarvitaan ainakin 2. Tietenkin, nyt ymmärrän. Se selittää Melin ja Kolikin. Se selittää kaiken myös äsken näkemäni. Ja mitä sinä näit? Tulkaa kanssani. Odottakaa vähän. Kuunnelkaa, mitä minulla on sanottavaa. Te 2! Odottakaa vähän! Odottakaa! Näinkö te kiitätte professori Solfaa kaikesta, mitä hän opetti teille? Mistä sinä puhut? Et kai luule tätä professorin harpuksi. Mikä muu se voisi olla? Piano? Ostimme sen. Sanokaa minua Billiksi sanoo, että me saa videota valmiiksi ilman harppua. Tekään
ette siis ole varkaita? Ei, varkaalla oli ajoneuvo. Tästä ei kulkenut autoja. Ainoa auto oli oma kuormurimme. Minä en tajua. Yksinkertaista. Minun nukkuessa joku pihisti harpun ja pani sen kuormurin takaosaan. Siksi en kuullut melua. Mutta kuka se oli? Herra Spleen tietenkin. Ei, herra Spleen! Herra Splim! Tietenkin se oli herra Spleen. Jos muistatte, kuka vilkaisi kuormurin sisään ja sanoi, ettei siellä ollut mitään. Ja sillä aikaa, kun te mietitte, mitä tapahtuisi, hän ajoi kuormurin pois harppuineen päivineen. Ennen kuin hän meni poliisin puheille, hän jätti harpun siihen taloon, jonka pomo oli palkannut hänet. Sopii täydellisesti. Herra Spleen idea oli, että tulemme tekemään sen videon tänne Teneriffalle. Joo, ja Spleen vaati myös, että me jollain lailla saisimme harpun mukaamme. Ja se oli täydellinen keino saada professori Solfan harppu videolle. Muuten missä Spleen on? Häntä ei ole vähän aikaa näkynyt täällä. Niin, ja missä luulet hänen pitävän harppua, Chopin? Taidan tietää, missä se on. Beethoven, muistatko sen laulun, jota herra Spleen vihelsi silloin, kun palasi poliisin luota? Joo, muistan. Ja muistatko, kun kuulimme saman laulun talosta, jonka näimme kävelyllä? Joo, pitää paikkansa. Voisiko olla liian kaukaa haettua olettaa, että herra Spleen kuuli tuon laulun talossa, jonne hän jätti harpun? Ei lainkaan. Mitä sitten? Aina kannattaa yrittää. Menti! Miten pääsemme sisälle taloon? Yritä kolkuttaa ovelle. Joo, kolkutamme ovelle ja sanomme anteeksi sitä vaivamme, mutta sattuuko harppuvaras asumaan täällä? Entä jos rikkoisimme ikkunan? Se ei ole fiksua, jospa tämä on väärä talo. Eikä ole. Harppu on takulla täällä. Olen siitä ehdottoman varmaa. Miksi olet niin varma, Mozart? Koska tämä heppu näyttää siltä, kuin olisi erikoistunut varastettujen harppujen vahtimiseen. Kaikki hyvin, eikä loppu hyvin, herra Spleen. Tiesin voivani luottaa siihen, että tuotte minulle soittimen, jota olen niin kauan etsinyt. Sanoitteko, että se on $1,000,000 arvoinen? Kyllä. Koko kokoelman on maailman paras, kaikkein paras. Toivottavasti nautitte siitä. Hei, herra Spleen, hauska nähdä taas. Löysin nämä urkkiet puutarrasta. Hyvänen aika sentään. Tiesin hän jonkun menevän pieleen. Keitä he ovat? Näiden henkilöiden kanssa olin tekemässä sitä videota. Melko likki Mozart-bändi. Palkkasin teidät tuomaan minulle sen harpun, en tuova koko äänitysporukkaa mukananne. Ei tässä ihan koko porukka ole. Tarkoitan, tässä voit vain muusikot. Toitte enemmänkin kuin vain muusikot, Spleen. Minä näet, seurasin poikia. Ja toin myös TV-kuvaajat. Mä haluan jäädä paitsi showsta. Hyper super nastaa. Voi ei, Hyvänen aika, kaikki meni pieleen. Buenos dias, hyvät herrat. Kuka mahtaa olla vastuussa tästä sotkusta? Hän! Ei paskun hän. Tämä nyt viimeisen kohtauksen kaikki paikoillaan. Draco on yhä täällä. Draco? Tämä puu tässä on kuuluisa Dracon puu. Se on ollut täällä 3000 vuotta. Ei hassumpaa. 3000 vuotta vanha puu. Wow, se istutettiin vain vähän ennen minun aikaani. Mikä hätänä, Chopin? Piristy nyt. Miten muka voisin? Tämä on viimeinen kuvauspäivä ja se tarkoittaa, että meidän pitää lähteä tältä ihanalta saarelta. Jukran puti, siinä on kylläksi syytä olla surullinen. Kaikki asemiin. Käynnistys. 1 ja 2 ja... Poikki! Jukran puti, nämä otokset lyhenevät koko ajan. Joko teit osuutesi? Emme ole vielä siinä kohdassa. Meidän on aika hyvästellä tämä ihana saari ja lähteä kotiin. Hei, anteeksi. Johan nyt jotain. Mä oon kuitenkin sellainen poropeukalo. Mitä olet tehnyt? Taisin laittaa tän filmin väärtepäin. Yritätkö sanoa, että mikään kuvaamani ei ole nauhalla ja että tämä saari ja kaikki pitää kuvata uudelleen? Voi kulta, sehän on hypersupernastaa. Chopin ei itse antanut nimeä tälle sävellykselleen surullinen. Kun hän sävelsi sen, hän oli tuskin 20-vuotias ja oli juuri jättänyt perheensä, kaikki ystävänsä ja lähtenyt sotaan synnymänsä Puolan puolesta.
on sinfonia ja soivat kuin vois tekijä Chopin. Joka laululla on rappi ja ongelmilla ratkaisu. Verdi meitä auttaa ja bändimme on rumpaali. Kun yhdessä näin ollaan, niin toisiamme autetaan. Mozart meitä johtaa ja bändimme on Mozart Band. Siis tulen mukaan laulamaan, tulen mukaan seikkailemaan, tulen mukaan nauramaan, sillä Mozart-bändi vauhdissa on. Nyt Mozart-bändi vauhdissa on. Kuunnelkaa, eikö olekin upea kuoro? Se on Giuseppe Verdin ooperasta Nabucco, laulu vapaudesta. Tämä laulu oli suosittu jo ennen ooperan ensi-iltaa, kun kuoro lauloi Va Pensier-kenraaliharjoituksessa. Salissa vallitsi täysi hiljaisuus ja sen loputtua kaikki osoittivat villisti suosiota. Tämän päivän tarinassa on myös kuoro sekä hyvin epätavallinen johtaja. La Traviata, maailman kaunein nimi italialaiselle ravintolalle. Se oli kiva, kun lähetti aamulla, pomo. Huomenta, Luigi. Hyvää huomenta. Uusi ruokalista. Sen pitää vaihtua, jos aikoo säilytä asiakkaat. Hei, olet ajoissa tänään. Olen aina ajoissa. Siis miltei aina. Tai ehkä tulen joskus ajoissa. Jaa. Poikasi on miehessä tänään. Hei Verdi, kirjasi vaan, vauhtia! Vauhtia, Verdi väntää myös nyt professori Solfa luokalta. Isä Kiltti, älä aina sano minua Verdiksi. On kunnia kantaa tuota nimeä. Verdi oli musiikillinen nero ja italialainen. Vaikka olisikin, en silti tykkää kuulla, että muistutan häntä. Ciao! Ole varovainen! Oletko kunnossa? Minulla ei ole hyvä päivä. Joskus muistutat oikeaa Verdiä enemmän kuin oikea Verdi itse. Katsokaa, ihan uskomatonta. Verdi, näytät ihan Verdiltä. Älä sinäkin, Beethoven. Isä kiusaa jo tarpeeksi, joten älä vitsi soitella. Mutta näytät ihan häneltä, olette identtisiä. Mitä tämä hälinä merkitsee? Katsotaanko kuka on identtinen? Oho. No, Beethoven, kuka on identtinen? Varo mitä sanot tai muutoin. Verdi kirjoitti ooperan Nabucco, jossa hän totesi, että kaikki ihmiset ovat tasa-arvoisia vapauteen ja oikeuteen nähden. Ja ehkä juuri sillä tarkoitit sitä identtistä. Beethoven? Aivan joo, juuri sitä. Helesuu, sinulla ei ole hajuakaan koko Nabuccosta. Niinpä, Nabucco oli laulu vapaudelle, jonka orjakuoro esittää niin hyvin. Professori Solfa, vartti myöhässä. Olen odottanut vartin päästäkseni opettamaan matikkaa, siis professori. No niin, riittää tältä päivältä. Matematiikka ja logaritmit enää puuttuivatkin. Mihin tarvitsemme logaritmeja? Tuntien onneni minä varmaan joudun vastaamaan. Tuota minä kutsuisin logaritmiksi. Mitä tarkoitat? Tuo pyyntetty tyyppi. Mitä se täällä tekee? Pankaas vähän vauhtia. Äkkiä nyt tai emme ehdi mitään. Pikkuhetki, professori Solfa. Tässä on herra Simple, uusi kuoron johtajamme. Tervetuloa, herra Simple. Simple, hauska tavata. Tämä on johtokunnan idea, herra Simple, käyttää teidän oppilaitanne. Hieno idea. Puhummekin tänään Nabucosta ja meillä on upeita ääniä täällä. Minua huolestuttaa kuoron balanssi. Matalia ääniä ei ole tarpeeksi. Ei tuota ongelmia. Matalampaa, kun hän saa hakea. Aha.
Ei nyt riidellä. Haluan kovasti päästä logaritmitunnille. Hienoa, Mozart, tuon oikea henkeä. Jo olet härski tyyppi! Lakataan pelleilemästä. Tietty. Mihin tarvitsen logaritmeja? Liidun peliä. Terveydeksi, herra Simple. Liidun peliä. Se tunkeutui kaikkialle tuonnekin. Älkää tehkö lainaa. Oletko vilustunut? Enkä koulussa tyttöjä. Tietenkin he ovat nyt palettikoulussa. Tarvitsen sopraano ja kontra-alttoja. Verdi vie hänet voikkasaliin. Tätä miestä suositteli hyvän tekijämme herra Cole, Blackin isä. Ahaa, ilmeisesti hän on hyvä musiikinopettaja. Mainiota, mainiota. Ethän pahastu, jos hän auttaa teitä vähän. En toki, älkää nyt myöhästykö tunniltanne. Olet siis Verdi. Se ei ole oikea nimeni. Ei se mitään merkitse. Mitäs meillä on täällä? Tanssin opettaja vai? Hyvin kiinnostavaa. Käyn esittäytymässä. Niin? Hei, Verdi. Hei. Heipä hei, ette kai tunne minua. Minun nimeni on... Simple ja opeta musiikkia. Hän tarvitsee sopraaneja ja kontra-alttoja kuoroon. Vaikka siltä näyttääkin, voi vakuuttaa, ettei hän ole mitenkään vilustunut. Sain rehtorin hyväksymään suojattiin Simplen. Kaar liikkeelle. Kyllä, johtaja Cole. Nyt äkkiä seuraavaan paikkaan. Kyllä, johtaja. Tee pian loistokaupan, Karl. Kyllä, johtaja. Kyllä ja ei, johtaja Cole. Etkö osaa sanoa muuta? En, johtaja Cole. Tarkoitan kyllä. Starttaa nyt ja ajaa minut sinne. Mihin, johtaja? La Traviataan. Siihen pizzapaikkaan vai? Ei enää kauan, siihen tulee levykauppa. Luulin, että Don Giuseppe omisti sen. Omistaa vielä tällä hetkellä. Kyllä, johtaja. Ja niin monimutkainen kuin eksponenttifunktio voidaan logaritmien avulla muuttaa helposti, kuten äsken näimme. Ymmärsittekö te? Tylsää. Minä en ymmärtänyt sanaakaan. Mitä hyötyä tästä on kenellekään meistä? Ei huolta, hän kysyy takuulla taas minulta. No niin, nyt saa vastata Mozart. Hän ei kysynyt minulta. Uskomatonta. Selvisi pinteestä. Niin, opettaja. Ovatkohan kaverisi yhtä kiinnostuneita logaritmeista, Verdi? Verdi! Arvasinpas, huono päivä. Niin? Kerropa nyt meille logaritmien käytöstä eksponenttifunktioissa. No? Logaritmitekniikka funktioissa... Poitsuparka jäi kiinni. Ne funktiot... Chopin, auta nyt! Mistä minä tietäisin? Keksi jotain. Kiitti vaan avustaa. Anteeksi, en aikonut häiritä. Luulin teidän jo lopettaneen. Aivan niin, nyt on kuoroharjoitusten aikaa. Istu, Verdi, jatkamme sitten huomenna tästä. No niin. Olen tosi älle! Hei hei! Yksi mozzarella pizza ilman anjavista. Tässä on sipulia ja mozzarella pizzat on tehty. Älä hauku minua ällöksi. Oot älle! Bella. Olit hankkinut uudet pöytäliinat, pomo? Asiakkaita pitää aina hemmotella ja antaa heille mitä he haluavat. Kun he haluavat pizzan 3 täytteellä, he saavat yhden ilmaiseksi. Hälytyskaan! Muukalaisia! Hyvää huomenta, Don Giuseppe. Olisiko teille hetki aikaa? Tervetuloa, herra Cole. Mistä nyt on kysymys? Olet iso läskinen älle! Aloitatte työt aikaisin. Ravintoloitsijalla on aina jotain tekemistä. Pane vesi kiehumaan, Luigi. Teidän pitäisi jo levätä ja minä voin auttaa teitä siinä. Levätä? Miksi minun pitäisi levätä? Nimeätte vain tämän ravintolan hinnan ja niillä rahoilla voitte levätä kunnolla. Mitä? Haluaako kaupungin suurin levytuottaja ostaa La Traviatan?
Minkä takia? Mitä teen rahalla, jos minulla ei enää ole ravintolaa? Nautit elämästä, palaatte Italiaan, elätte ylellisesti. Koko maailma on teidän, kunhan vain ilmoitte hintanne. En viihtyisi eläkkeellä. Valitan, tämä paikka ei ole myytävänä. Jos myisin, minun täytyisi perustaa uusi ravintola. Ei käy. Tämä on maailman paras rafla. Kuten haluatte, minä lähden nyt, mutta miettikää vielä asiaa. Mamma mia, että hänen pitikin iskeä silmänsä juuri tähän ravintolaan. Takaan, että tuo italialainen tulee vielä järkiinsä. Niin, varmaan johtaja. Hiljaa kun minä puhun. Elät ystäväni valtuustossa auttavat minua saamaan La Traviatan. Kuunnelkaa, Verdi oli oikean nero säveltäessään kuorolle. Kuoro laulaa todella kauniisti. Luulen, että tuo hiippari yrittää saada meidät nyt laulamaan. Minä taisin juuri kadottaa ääneni. Kuoro on valmis heti, kun löydämme jonkun, joka pystyy laulamaan matalia ääniä. Beethoven! Joo, hänellä on luokan matalin ääni. Häntä matalammalle ei voi päästää! Älä pitää heistä, et sinä niin lyhyt ole. Vai minä mukaan lyhyt? Siis sinulla on ihana lauluääni. Mitä vaan, mutta minä lyhyt minä en ole. Tarvitsette tahtipuikon ja lainaan teille mielelläni omaani, olkaa hyvä. Ai! Oletteko kunnossa? Hän kompastui kengänauhoihinsa. Jalkani taisi nyrjähtää. Lääkäri sanoi, että olet taas kunnossa pienen toipumisloman jälkeen. Vai mitä? Olen pahoillani, kun en pääse opettamaan. Ihan turhaan. Minä voin pitää huolta tästä luokasta. Voi Jukra, se vielä puuttui. Tämähän on ihan kamalaa. Se on kamalaakin kamalampaa. Anna, auta vähän. Tässä on kuoron nuotteja. Taidan nyt joutua odottamattomalle lomalle, joten tehkää ahkerasti työtä siihen asti, kunnes minä palaan. Näkemiin, professori Soffa! Meidän tulee ikävä teitä! Kiitos, Beethoven. Kuten ehkä tiedätte, minä kannatan kuria. Vain sen avulla tämä kuorokin voi toimia. Ahaa. Lupanne näyttää olevan kunnossa. Niinhän minä sanoin. Pomalla on aina kaikki kunnossa. Ja mitä ihmettä nämä rummut tekevät täällä? Ne kuuluvat pojalleni, tarkastaja. Entä kosketin soitin? Se on minun. Ette siis ole hankkinut musiikkilupaa tätä pitseriaa varten, nä? Anteeksi, en tiennyt sellaista tarvittavaa, mutta hankin sellaisen heti. Musiikkia ilman lupaa voisin sulkea tämän paikan. Ai, häivy siitä! Myös tähän suurisuiseen puluun tarvitaan lupaa, kai teillä on sellainen. Se ei ole pulu, vaan perheen jäsen. Tämähän on aivan naurettavaa! Etkö saanut aikaa muuta? Oletko aivan aivoton? Kyllä, herra johtaja. Ja luuletko, että joku uskoisi tuohon tarkastajan valepukusi? Kyllä, johtaja. Tiesi sinua vastaamasta noin. Mitä? Ulos täältä ja vähän äkkiä! Minä tiedän, mitä minä teen. Simple! Tule äkkiä tänne! Hyvää huomenta, herra Karl. Halusitte tavata minut. Teen mitä haluatte, kun olen niin kiitollinen opettajan paikasta. Ja... Saat osoittaa kiitollisuutesi niin, etten minä koskaan unohda sitä. Siis tämä suljetaan pitkäksi ajaksi liikenteeltä. Ihan puoleksi vuodeksi. Silloin minulta häipyvät kaikki asiakkaat. Ikävä kyllä. Valitan, mutta minulla on työtä. Mitä nyt, Giuseppe? Huone uutisia vai? Kurjia uutisia. Huono onnemme jatkuu. Halla väliä, pomo. Emme tarvitse noin leveä jalkakäytävää. Mutta he tekevät siitä liian kapean, eikä kukaan enää tule ravintolaamme. Minä teen vain työtäni. Ei se ole minussa. Nyt herra Karl on tyytyväinen minuun.
Voi, miten tylsää tämä on ilman koulua. En ole mikään puutarhuri. Mitä sinä teet täällä? Varo kipeä jalkaan, olet niin kiltti hauva. Näyttää siltä, että se on todella kaivannut sinua. Eikä se ole ainoa. Huomenta, professori Solfa. Anna Mozart, joko koulu loppui? Millaista oli? Millaistako? Minä meinasin nukahtaa. Se Nabucco on sitten tylsää. Et saa sanoa noin. Nabucon kuorolaulu on eräs maailman hienoimpia lauluja vapaudesta. Se tiedetään, isä, mutta kyse on uudesta Maikasta. Hän on jotenkin sietämätön ottaa meitä päähän. Olemme kaikki kuorossa, mutta emme silti pääse laulamaan mitään. Ettekö laula mitään? Haluaisimme laulaa ja osaamme orjien kuoron ulkoa, mutta Simple keskeyttää aina ja alkaa kertoa jostakin kummasta asiasta. Voi, missä Beethoven on? Jälkkärissä. Entä Chopin? Täällä, professori. Et ainakaan ole jälkkärissä. En olekaan. Litsasin sieltä siksi aikaa, että pääsin tuomaan tämän tänne. Niinkö? Niin, isä. Emme halunneet sinun olevan ihan yksin. Kerropa nyt, mikä tämä on. Se on uusi keksintöni. Turboahdettu aerodynaaminen tandem-polkupyörä loukkaantuneiden musiikin opettajien kuljettamista varten. Lähdetään sitten. Kaverit odottavat meitä. Mihin me olemme menossa? Don Giuseppe, minä tuplaan tarjoukseni. Uskon, että me nyt pääsemme sopimukseen. Minähän sanoin jo, ettei La Traviata ole myytävänä! Luigi, uskotko isän myyvän ravintolan? Rauhoituu. Don Giuseppe ei luovuttaisi sitä herra Colin kaltaiselle. Valitan, te vain tuhlaatte aikaanne! Itse tätä kerisitte. Karl, mentiin. Kyllä, johtaja. Miten herra Colin kanssa menee? Mitä tulee tapahtumaan? Ei mitään, Verdi. En myy ravintolaa. Tapaamme vielä, Don Giuseppe. Ole huoleti, he eivät palaa. Ei, mutta hetkinen. Hei, mihin menet? Herra Cole, odottakaa! Hienoa, kun muutitte mielenne. En muuttanut, mutta teidän on turha lähettää enää tarkastajaa. Yksi tarkastus vielä ja rafla suljetaan. Mentiin. Professori! Saitte hänet siis tulemaan mukaanne. Voisitko kertoa, miksi minun piti tulla tänne? Pystyn korjaamaan sen nopeasti. Siinä on paljon työtä. Siis ellei meitä heitetä sitä ne ulos täältä. Se suttutarkastaja ei voi tehdä mitään. Suttutarkastaja? Hänen salkkunsa oli hyvin suttuinen. Siis suttuinen? Tässä ovat musiikkilupa ja papukaijalupa anomukset. Ne pitää heti viedä maistraattiin. Ääneni on tällainen, en voi sille mitään. Yritä uudelleen tai määrään sinut jälki-istuntoon. En pääse alemmaksi. Kuljet kyllä muutoinkin maata viistäen. Jos lähdet tästä luokasta, et enää saa tulla takaisin. Unohdetaan äskeinen ja jatketaan kuorohommia. Minä lähden myös. Etkä lähde. Jos lähdet, et enää saa tulla takaisin. Vai en saa? Sehän sopii minulle. Häipykää kummatkin, saatte pian ansionne mukaan. Haluaako joku muu seurata heitä? Kuoromaikka jäi ilman kuoroa. Te senkin! Mitä täällä tapahtuu? Mitä olette tehneet kaikille oppilaillenne? No? He jättivät minut, he eivät kunnioittaneet minua ja kehtasivat poistua täältä. Ilman minun lupaani. Rauhoittukaa nyt. Kunnioitus ei tule itsestään, vaan sen pitää ansaita. Haluan nyt tietää, mitä täällä tapahtuu. Mozart, kerro. Voisipa sanoa, että meillä oli täällä hiukan pulmia. Jatkaa. Haluamme professori Solfan takaisin. Ehkä minä voisin... Nyt tiedän, opetan teitä, kunnes kaikki järjestyy. Miltä kuulostaa? Ei! Haluamme professori Solfan!
Minä hoidan koulupulmasi, jos sinä hoidat Don Giuseppen. Sovitaanko niin? Ihan mitä sanotte ja kiitos kaikesta. 1000 kiitokset. Kiitos ei riitä. Saat maksaa velkasi. Melkein valmis. Nyt se pitää enää koota. Toivotaan, että se toimii. Huh? Olen terveystarkastaja, tulin sulkemaan tämän paikan. Sulkemaan? Miksi? Kovan metelin takia naapurit ovat jatkuvasti valittaneet siitä liikaa melua. Liikaa melyä? Eikä vain melua. Paikka on epähygieninen. Täällä on eläin, joka voi vaarantaa asiakkaiden terveyden. Papukaija ei ole vaarallinen. Vai niin, tarkastaja. Haluatteko sulkea ravintolani? Rikoitte kaikkia sääntöjä, joten minun on pakko. Hei! Tämä ei ole oikein. Joku on nyt erehtynyt. Minä olen menettänyt koko elämän työni. Tämä ravintola suljetaan nyt ikuisiksi ajoiksi. Se ei saa enää toimia ravintolana. Ole tälleen simppeli! Mitä? Minä? Oi! Voin tehdä tarjouksen mies Papukaijasta. Olenhan kohtuuden mies ja te olette jo saanut kärsiä paljon. Voin vaikka tämä suljetaankin. Olen ihan valmis esittämään ensin tarjoukseni. Ehkä hyväksyn sen, niin voin aloittaa taas alusta muualla. Hienoa, Don Giuseppe. Onko asia sovittu? Älä allekirjoita vielä mitään. Mistä tiesitte, että ravintola suljetaan ikiajoiksi? Älkää sekaantuko tähän. Tarkastaja kertoi sulkemisesta. Ette ollut täällä, kun hän päätti siitä. Pama, katso! Kaikki on kunnossa, isä. Poikanne toi anomuksenne ja nyt teillä on kaikki tarvittavat luvat. Ravintolanne on auki. Olin viimeksi vähän tyly teille, joten tulin nyt itse tuomaan tämän. Mutta hetkinen, kuka tuolla sitten on? Hoidin tieni, herra Cole. Herra Simple. Nyt sinä olet sählänyt kaiken. Häivytään täältä. Terve menua, senkin huijari. Kuka sitten oletkin? Se on Simple. Simple? Tiesin sen. Hyvästi, Simple. Painu sinne, missä pippuri kasvaa. Häivy täältä. Tarkastaja kävin etsimässä teitä kaupungin talolta. Tarkastajan toi Don Giovannille tarvittavat luvat. Nämä ovat teille. Minulle? Ajattelin, että tässä voitte pitää kaikki paperinne järjestyksessä. Olisin joka tapauksessa tuonut luvat, mutta kiitos kuitenkin. Tässä työssä ei usein saa lahjoja. Professori, työt täällä taisivat päättyä vai mitä? Täällä on vielä pari työtä tekemättä. Mutta kaikki odottavat sinua jossain muualla, professori. Mennään nyt. Nebukadnezar, paremmin Nabukkona tunnettu, oli Verdin ensimmäinen menestyksellinen opera.